Täällä Mister Allu. Ja tänään me kuvataan NHL-video. Mulla on tänään Los Angeles Kings. Eiköhän aloiteta suoraan. Ja siinä heti Toivots aloituksessa, mitä Toivots tekee. Toivots aloittaa hyvää aloituksessa. Shot. Ei ihan. Kossa. Mutta ei saa maalia. Ja aloitukseen mennään. Mutta aloituksessa voittaa aloituksen, mutta siniliivan. Mitä sä teet? Juda. Vähän mulle meidän lakiin. Keini. Alettu mukaan epäonnistuu. Halvarsson ei saa. Odyta. Keini. Ottaa pois, mutta ei saa. Mä olin saanut. Ottaa pois. Halvarsson, mutta ei. Mä olin vaikka ottaa kiinni. Mitä hän tekee? Ai. Se on hienon kopin, mutta mitä? Mitä tässä nyt yritetään? Keini saa kiekko vihdoin ja viimein. Shot! Oi mikä tikot, oi mikä veto. Nyt oli kyllä super vetska. Mutta sitten mennään. Hei puolustaa. Ei mun maalia. Ei maalia tähän tekeen. Eckhart on aloittamassa. Eckhart ei ole näkyä noin kentällä. Mikä Eckhart? Yritetään syöttöä Keinille. Keini saa kiekon. Keini lähtee. Keini lähtee. Syöttää, mutta ei ihan saa vajana napaan. Vaan toinen Curry, mutta ei mitään haittaa. Tervainen. Pikkel. Mutta mihinkä syöttää? Puolella kaksi. Mikä torjuta Kartilta ja uudestaan. Saad. Syöttö, mutta ei ihan saa. Tervainen otettua kiekkoa ja uudestaan Tervainen ei. Mitä tapahtuu? Kate. Tuleeko jäähy? Ei, tulee jäähy. Näyttää tulevan jäähy. Siinä näytellään käsiä. Hossa, ei konteksi Toivots aloituksessa. Ja toinen maali. Mitä tapahtui Chicagolla? Ja sitten taas aloitus. Halvarsson. Syöttö jo ihan sorppi Sofielta maalia. Oi, se oli lähellä. Nyt tulee siirretty rangaistus. Tuleeko se Chicagolle? Tulee. Chicagolle taas jäähy. Mistäköhän syystä? Kampituksesta. Vertmette. Tois aloituksessa. Mikate pelastaa. Toivots. Kossa. Lämäri, mutta ei. Nyt sitten syöttö ei viitä pistää peliä poikki. Sebak. Oi, nyt on Sebak. No niin, nyt on paikka! Mikä paikka? Tai ketään chicagolaista.
Oi. Alvarsson oli onneksi niin syvällä, mutta maali. Oi, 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 oi. Ja tässä tämä erä loppuu ja sitten siinä lopetetaan. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Ja se oli siinä. Tervepä terve ja näkemiin. Nähdään seuraavassa osassa samasta pelistä. Näkemiin.